No niin, oikein hyvä päivä taas, tää tullaan Outlast 2:n voimin eteenpäin. Ei mä läätä mitään järkeä, vittu, viritin ton saatana kameran tohon, kuinka tunti kesti, ja se on nytkin. Mä näytän ihan tämän vitsin keltaiselta paholaiselta tai vastaavat, mutta katsotaan. Mä otan valotus tolleen vähän kyseenalaisen sit taas ja tälleen näin. Joo, siis tän takia mulla ei ottaa kameran vähän aikaa käytössä, mä en jakso säätää sitä. Siinä on hirveä projekti aina pistää se tohon noin. Mut joo, vedän nyt tärkeitä Outlast 2 ajan käytetä tätä naamakameraa, koska sitä jengi kumminkin huutelis. Toivottavasti se nyt on se naama, jumalauta. Joo, mä testin vähän ääniä nopeasti, siksi tossa on continue, mut mä en oo koskenut muuta tähän peliin. Niin katsotaan mitä se tulee, pistä new game, pistä hardi. En viittinyt ihan HC pistää. Okei, okay, Outlast 2 contains intense violence, gore, graphical sexual content. Okei, okay, and strong language. Please enjoy. Muchos buenos ja silleen. Okei, okay, mä oon taas journalisti, joka tutkii jonkun raskan olleen naisen murhaa. Okei. Okay. Ollaan Arizonas. Ollaan Blake nimeltään. Okei. Okay. What? Record everything. No se on ihan jees. Mennäpä kuole. Mitä siinä luki jotain worship? No minäpä olen täällä, kun en tiedä missä. Oh fuck. Joku kävelee. You bastard! Jesus, Blake, are you really sleeping? Vähän väsytti. You should have slept last night. Oh, I had to get that hospital footage organized. You were calling out some other woman's name. What? In your sleep. Jessica, I think. Oh fuck. You know a Jessica? Oh, no. No, I mean... I was dreaming about Jessica Gray from when we were kids. Oh yeah. Good I save. Thought about her in ages. Hey, we're crossing into reservation land now. You said I'm looking for some sort of factory? Yeah. We can look, but there's nothing out here. Sumusta. All the mercury in that woman's blood, she had to have spent at least a decade downstream from some pretty heavy industry. If you say so, man, you bought the time. We should record an intro while we're up here. Okei, okay, nyt. Sure. Intro. Roll the intro. Ai vitsi, mä oon HC-kamera. Audio's gonna be crap. We'll have to... Oh, oh fuck. The fuck? Fuck. Sorry about that. My panel's a little soft, but well, we're good. Kuulostaa erittäin hyvältä. Get as much of the landscape behind me as you can. Joo, mä... You got me? Yeah, we're good. Mä oon professional. Red leather, yellow leather. No niin, nyt on hyvä. Mitä sä sekoit? Ai, se on semmonen ääniharjoitus. I'm Lynn Langerman, here for newstomorrow.net. We're flying past the Havasupai Indian Reservation in central Arizona in search of the origins of murder victim. Hey, Lynn, I don't think you should say murdered. We don't know that. Oh, I'll say she strangled herself to death. Jumalauta, aika HC. Kunnon zoomi. Onks paikallis? Aika huono tommonen... Ota. Saanko voi jutella? Okay. Nyt nauttaa. Two weeks ago, a young woman was found wandering, barefoot, pregnant and alone, on a barren stretch of highway, 100 miles from the nearest... Oh fuck! We lost the engine! Joku pisti EMP-pommi. Oh shit! Hold on! Missä mun kamera? Tässä olisi niin hyvä YouTube! Fail army. Sinne vaan. True story. Story time. Kun tipuin Jeesuksen kanssa yläilmoista. Leikät se helikopteri Jeesus. Noussu sieltä se... Helikopteri tunnistautui Jeesukseksi. Identifies itsensä. Nyt on helvetti pimeet. Mut täällä on kiva tommonen risti. Mä tykkään risteistä. Tää on se ristiretki. Ahaa.
Automatisk ovi. Nyt, jumalauta, tuu Sesika. Sesika, just se. Hitto, mikä saatana siellä on. Miks tää auki sitä ovi? Onks täällä oikeesti näin pimeätä? Oh my god, rehtori. Pääsimme tänne, eh. Alright. Kello on. Semmonen. Se on 7:06. Ei oo huono. Miks me ollaan näin? Onks tää niinku aamulla vai illalla? Mut siis ihan sama kumpi on, niin miksi me ollaan näin aikaisin tai myöhään koulussa? Nyt on jotain tosi pahasti vialla. Kukaan selväjärkinen ei ois näin kauan koulussa. Ei vitsi, meillä on jalat. Eiku me ollaan vissi joku opettaja. Joku oleks me joku muksu? En mä tiedä. Nyt kuuluu vinkuu siihen maan, että kohta kuollaan. Oh baby. Hail Satan! We're not alone here. No shit! Hittoa tapahtuu. Ai niin vitsi, toivottavasti että mun kamera toimii silleen niinku ihan synkis. Katotaan tän jakson jälkeen. Jos ei toimi, niin sit säädetään. Oh wow. Meni ihan paskaks tää heko. Okei. Okay. Tää oli tärkeä. Tärkeä täppäys. Oliks se nyt oikeesti niinku ihan pakollinen toi täppi? Miksi ei voinu vaan olla tossa skuttiskelassa mukana? Mites tää toimitaan? Wow. Tabista saada objektiva. Aha, pallei katsotaan. Okay. Se on meidän objektiivi. Aha, find Lynn. Mitä mä pystyn kattoo näin? Vastil navigoi. Hei vitsi, näkyykö tässä mun hienon kameratyöskentely? Kyllä näkee, aika rankkaa. Professional shit! Ai se on aika nope. Miten mä pääsen takaisin eestä? Mikä täällä on nyt? Aha. Tuleeko tässä dramaattinen zoomi, minkä mä tässä silmään? Din din din! Ai juma. No olipa se pitkä. Okei. Miten mä pääsen pois tää? Eskipä. Eskipä! Alrighty. Onks tää... Ei vitsi, tää on 18... Mitä hitto 18 sivusanan? Juma tsuikeli. Ai hitto, olisiko vähän siisti? Jos kaikki mitä kuvataan, niin tulee tähän. Niin kuin mä silloin Outlast 1, vaikka sen whistleblowerin kohdalla sanoin. Että kaikki mitä on nauhoittanut, niin pystyis pelin jälkeen kattoo. Semmosen niinku yhtenä pätkänä. Vois olla aika mielenkiintoinen. Okei. Okay. We are... Aha! Pandake. Pitäis mä käyttää pandake? No varmaankin. Ei tarvi näkee, hyvä. You can always see. No kun ei tää nyt hirveesti oo mitään semmoista niinku... Ai tossa lukee. Objektiva. Alrighty. Oh shit. Mistäs tässä tuli tommonen night vision? Äänä? Ei. Eiks se pitäis olla? Fs. Oi vitsi, Fs löytyy, mutta sehän käyttää sähköä. Alright. Mihin mennään? Meillä on varjo. Tuossa päästään alas. No mennään ehkä tästä alas. Tää oli paljon silleen niinku... mukavemman näköinen paikka. Täytyy myötä, että mä en näe nyt niinku yhtään mitään, kun tossa on saatanut 15 kilowattia valoitua. Tulee mun naama. Pitäis varmaan pistää tuo toinen kamera, missä on toi night vision. Siis pistää niinku huone ihan pimeäksi. En mä tiedä, se olisi ihan hirveet, kun se on niin vanha kamera. Siinä pitäis säätä vielä enemmän. Oh wow. Kontro. Sinne menti. Osaat juosta. Onks tässä olisi, en mä tiedä oliks siinä reikä, mutta mentiin se kumminkin. Important event should be captured on video. Okei. Okay. Tää on nyt aika important. Pitääks mun selostaa tätä? Okei. Okay. No niin, rakas päiväkirja. Tultiin helikopteri tuota alas. Tuntui ihan perseestä. Aha. No eipä kovin pitkälle saatu nauhoitettua. Mä haluaisin nauhoittaa semmosen pitkän tarinan.
Okei, hei. Mihinkäs sit mennään? Vai pitäks mun katsoa tossa nyt? Siin luki, että on kaikennäköistä important shittia näissä jutuissa. Mitä helvettiä? Select? Joo, nyt. She wasn't there. Lynn's body wasn't in the wreckage. She could still be alive. Tää oli tärkeä tieto. Erittäin siisti. Oh shit, emme tänne halunnut. Okei. Okay. Lynn ei ollut täällä. Mitä nyt tapahtuu? Okei, okay, missäs meidän kuski? Siinä on semmoset kivat kuulokkeet. Mennäänkö me pois täältä? Katsotaan, päästämme pois täältä. Pääsemme tänne. Onks tässä joku mesta? Jumala, että mä näen yhtään mitään. What? Tuo me tultiin. Pääsemme täältä johonkin. Oh shit. Shit. Mä pääsemme tonne metsään. Ai saitan. Älä nyt saatana. Tuolki on joku tommonen. Pääsemme tonne. Pääseks tästä alas? Mä pistän hetkeks ton valon helvettiin tosta. Varmaan ihan helvetin hyvä. Joo. Ei tos kyllä mun valokaan ihan hirveesti näe. Ihan Jeesus. Mikä vitsi jätkä täällä? Ai saatana. My eyes. Onks tämmen kuski? Ei saatana, näkyy sit pallit. Yksi palli. No juu! Helo! Eikö niin, mulla on tämmönen. Tällähän näkee, kuulkaa. Nyh niin, rupes näkyy. Mulla on... Ei vitsi, mulla on pattereita. Pitäis mun tää rekordaa? Juu. No niin, tässä on tämmönen notski. Jääpä rupes notskeilemaan vaan ja sit tota... Joku hullu jääpä tuli. Miksi tää nauhoittaa tätä näin helvetin kauan? No kyllähän tommos pitääkin varmaan nauhoitella. Juu, mennään pois. Eihän mä muistanut, että tässä on tämmönen night vision. Joo, you can look back. Juu, sinne niin. Varmaan haluan katsoa taaksepäin. Aha! Muchos Jeesus. Ai vitsi, onks mun patteri mun kädessä? No, katsotaan kautta. Ei juma. Tää on se demo! Demo-kohtaus tässä näin. Space. Let's go. Tonne huoneeseen. Hello? I'm lost. And hurt. Juu. Ovi auki tää tulla. Ei päästy. Eiks siin demos päästy tänne? Ei perskele. Okei, niin tuolla. Eiku niin, se on tää toinen huone. Onko ne muuttunut paljon siinä demosta? Wow, shit! No, kokeillaan reload. Oli mun batteri sen. Noni, jees. Nyt tänne mennään. Ei saatana. Miksi täällä on näin pimeät? Hetkinen. Ei siinä demos näin pimeät tässä huoneessa ollut. Hei! Hei, man! Oh, shit. Oh, shit, you're... It's just happened. Cool. Put down. Pidä paperissa. Siinä kerrottiin jotain. Se ei kestänyt elämänsä. Täällä on batteri. Ei jumma. Otapa sen. Ai vitsi, tabi näkyy, mutta batteri on. Find Lynn. Nothing matters. Okei, yksi. Oliks tää se hauska ovi? Juu! Koputti takasin. Perkele kränklät sitä ovea, saatana. Ai niin, täällä on niitä jäbiä tuolla. Juhu! Who's... Sacrifice. Cool.
Onko se jäbä? Olihan siellä. Antaa se olla siellä. Tänne me ei päästä. Halo? Oh baby! What are you doing there? Ei se ollut jäbä, kun se oli heppa. Hyi hitto! Joo, tämähän on nyt aika hillitön, kun tää muistaa tän alun tästä näin. Offa kovin menikin, kuka täällä on kotona? Knock knock! Hirveis on yrkki. Häh? Joo! Ei vitsi, toi on niitä... Juu, joku vähän huus. Semmonen sieltä. Joku näkee jotain ihme visioita. Kuinka pitkä tarina tässä nyt taso? What? Juu! Siinä on semmoista tekstiä, mitä mä rupean tähän selittelemään ihan hirveesti. Saatte itse lukea, jos haluatte lukea. Ai mun... Joo, mennä piiloon, kaappi. Semmoset sieltä. No, ala mennään pois kaapista. Oliko tää batteri? Mikä tää on? Pandake. Pandake, pandake. Kumisaappaat. Ei oo nokialaiset, ei voi pistää jalkaa. Okei, siellä ei oo mitään siistiä, kun on hirveä lappu vaan, missä kerrottiin kaikenlaista turhaa shittia. Ja sit onkin turhaa ollut, mutta semmoset aika hirveet kamaa. Juu. Miks noi batterit ei voi näkyä tuon ylhä? Kuinka mulla niitä on? Kuinka monta mulla niitä on? Ah, nyt ruvettiin nauhoittaa. Tää on joku important juttu. Selitteleekö se nois muuten? Mitä helvettiä? Mennyt sinne tabiin. Tai omituisia juttuja. Tragedy wall, topped with barbed wire. I could feel tension in my skin. Somebody watching me. Joo, kyllä se näkää höpöttelinissä. Ah, tämän pystyy lukemaan täältä, okei. Okay. Ihan jees. Tämäkin pystyy lukemaan. Ah, vitsi, mut puuttuu joku tosta. His name. What the fuck kind of people would skin somebody alive? Oh, Jesus Christ, Lynn. Mikä mun puuttuu tuossa välistä? Oh fuck, no ihan sama. Okei, okay. F. Niin tänne piti mennä tuosta ikkunasta. Oh fuck. Niin tää tuli sen korppikotka. Oh fuck, Jeesus. Mennään sisään. Eikö mene sisään? Niin piti panna eteenpäin. Mitä helvettiä tapahtuu? Joo niin piti... Oh, he. On kyllä ihan perseessä tää kamera. Patterit menee enemmän kuin jossain semmosessa jutus. Mikä käyttää patterit? Onks tää mitään? You can hide by crawling under beds. No en mä halua haida. Ai siellä oli tommonen. Nyt mennään. Crouch. Ai niin, nyt piti juosta vissiin. Eiku tuliks nyt se... Hei, en mä muista. Ei me vielä juosta. No juosta vähän. Tuliks nyt se... Eiku niin, tää on tää. Oh yeah, niin täällä on tää ihana mesta. Tänne on tullut uusi lappu. Ah, täällä on joku tämmönen niinku laulu. Ihan kiva tämmönenkin pikkunen.
Pistänpä se alas. The baby is coming. Hail Satan. Oli about niinku siinä. Mikä fuck is he? Oliko se vaan tommonen lens flare? En mä ihan varma, mut voi mä jännittää. No ei kyllä hirveästi pikkasen. Täällä on niinku verta. Sitten täällä on tää kasa muksui. Tai jengi. Okei, okay, joo, jatketaan matkan, on poltettu ihan jees. Vois mennä ylös. En mä tiedä. Nyt tuli se kaivo. Ko? Ehkä? Vai juostiks me nyt? Ei, tätä ei ollut siinä demos. Tämmöstä crawli mun mielestä. On mut loppu, katta se akku. Tää on ihan helvetin hyvä. What? Tuon patteri. Joo, mä oon ihan samaa mieltä kuule. Mikäs täällä on? The fuck? What the fuck, man? Wow, shit! Mitä helvettiä? Chillant ihan hetki. Semmoset sieltä. Ja saadaan palleille. Juu. Se vaan tuli. Mitä helvettiä tuo tapahtuu? Mun silmät sekoilee tuon kamerassa. Mitä fuckia? Okei, okay, missä mä menen tällä hetkellä? Find Lynn. Joo, mä yritän. Missä mä oon? Mä oon tässä. Selkeä. Hetkinen, menis nyt väärään suuntaan. Meni. Ihan jees. Voinko mä lähteä pois tältä? Mennäpä tänne. Jos vaikka juosta sinne johonkin. Otiks mä sen patterin tuot? Mä en tiedä. Tai siis onks mä ottanut? Mitä helvettiä? On se tässä vielä. Thank you. Okei, se hullu mummo on tossa, jossa mun edessä. Pitäis mä vaan juosta sen ohi? Joo, terve, nähä, nähä. Ei ku mitä helvettiä? Hei, hei bitch. Chillaa. Semmosta. Hyi helvetti. Nyt. Sillä lailla. What? Pitäks mun lähteä poispäin juokseen? Sinne aida ali, mistä aita on matali. Kokeillaan silleen. Oot mitä? Oot juu. Find Lynn. Nothing matters but Lynn. Pääs mä tonne. En. No otankin se patteri tästä. Jos se tulee tohon niinku meidän päälle. En mä niinku näe mitään muuta semmoista vaihtoehtoa, kun lähtee helvetisti juokseen. Tuleeks nyt se? Are you coming? No ehkä tulee, mä en tiedä. Hei, tää on joku uusi mesta. Eiku tää on se sama mesta. Crouch. Crouch, please. Go. Ei mennä sinne. Paitsi meidän pitää varmaan mennä sinne. Okei, oliko se nyt harhautettu pois? Kerrata. Let's get back to investigate this shit. Me ollaan semmonen reporter, joka investigatea. Ai, en nyt pystyn crouchaa. Se ei nyt meitä haittaa, auta tätä. Pääs mä tonne. No siihen tuli. Kyllä mä varmaan pääsen sinne. Okei. Voinko mennä tänne piiloon? No ehkä mä en halua mennä sen piiloon. Puskaa piiloon. Onko näin tää vielä?
Se on myös hyvä. Ei, mutta ikkuna on auki. Let's go there. Miten tää toimii? Tällä. Hei vitsi, tää banjo! Mä voisin soittaa banjo tässä. Ja batteria löytyy näppärää. Ovi on lukos. Onks tää auki? Ei oo. Ei kukaan ei koputtanut. Mites mä avaan tämän? Nice. Katsotaan, kuinka monta batteria meillä on vielä. 2. Pandakit on täynnä. Ei tarvi käyttää. Okei, tuolla on vilkku joku. Tuonne päästäs. Joo, tänne me varmaan mennään. Ku hirveä ääni kuuluu. Mitäkkiä kiilo. Mepä siitä. Nice. Mitäs objekteja mun pitää muuvaa? Tämä? Nois! Ahaa. Niin mun pitää varmaan mennä päälle. Onks tää taas kun hirveä? Tää on raamatun juttu. Tai näitten oman raamatun juttu varmaan. Chapter 8. Tää on tarina. Fuck was that? Onks tää mukaan näin? No ei ollu. Mennäpä tänne valoon päin. Mielenkö mä olisin kuullut tuon ääni täällä äsken? No niin! En oo täällä! Okei, nyt tapahtuu jotain hirveetä. Oh, Jesus! Who? Then you'll have. What the fucking fuck? God wants me dead? Okei. Okay. Okay. Mulla nyt tänne päin pidä mennä, mutta mennään kumminkin. Mennään tästä tonne oikealle. Hullu mummo. Vähän vissiin se on tää metsissä. Mihin päin nyt mennään? Tuohon tuli tänne. Okei. Okay. Kokeillaan tästä. Tuossa on generaattori. Juu, mennään tänne. Aha! Vaikka HC-kamera. Taas loppuu. Jumalauta. Ja pitääks meidän mennä tonne? Mä en niin halus mennä sinne. Ja vitsi, tänne se auki. Mennään tästä. Tuolla päin joku hullu jäbä. Mennään sinne. Mennään tänne. Just sinne ääniä koti. You in Ezekiel's blood.
come though they be like crimson red, hide you in Ezekiel's blood, or hide you in the blood, hide you in the blood, for the storms are raging tight, or hide you in the blood. Tuossa on jäbä. Aika lähet meni. Selvä helvetin juttu. No, tuossa mennä viimeinen patteri tähänkin just nyt. Hetkinen. Ei mennä sinne päin. 31 minuuttia, jumalauta. Miks tää toggle? Mä nyt tuonne piiloon tuonne ympäri, ämpäri, mikä tää on? Mennään tänne hetkessä piiloon. Joo, hei jätetään tää ikään kuin tähän näin. Jatketaan ensi kerran lisää. Ja joo. On ne vähän säätänyt tätä, ei oo sama kuin demos tää kohtaus, mutta juu. Pallit pari kertaa räjähti jo. Semmoset erittäin häirintetyt tekstit löytyy tuolta noin. Jos olette lukenut pausittakaa niissä kohtiin. Juu, ihan jees. Ei mitään, nähdään ensi jaksossa, katsotaan pääsikö pois täältä joskus. Löydetäänkö lynni? Saanko me lisää pattereita vai mitä helvettiä tässä tapahtuu? Okei, ei muuta, mutta nähdään next time ja ihmetellä siellä lisää tälleen. Moro moro.